No? Toi se jättimato. Tai se jättimato. Jättimato! Karvainen toukka kutsuu jättimatoa. Karvainen toukka ei halua mennä sisälle. Karvainen toukka haluaa lähteä pois. Jättimato karvaiselle toukalle. Halo? Ei näy valkosilmäistä miestä. Oh! What? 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 Mitä kävi? Kato Suvi! Jipii! Suvi! Ei vittu Suvi se... Suvi! Ah! Help! Mommy! Mommy! Onks tää niinku kauhupeli? No en mä sanois, että tää on kauhupeli. Onhan tästä vähän tämmöstä jännitystä, mut... Kyllä musta varmaan aika hyvä vaimo tulisi, kun tollasia keksejä tekee. Kyllä varmasti niinku hyvä vaimo tulla, kun osaa pyykit pestä ja keksejä tehdä ja... Oi. No on ihan hyviä ne keksit, oli ihan hyviä keksejä. En tiedä mihin pitää mennä, on niin hukassa. Juontaja on niin hukassa. Fiti, älä laita tommosia emoteja, kun sä tiedät, että mä tarviin apua. Mä oon epätoivoisesti nyt tarvitsen apua. Tarvin epätoivoisesti apua ja kukaan ei auta. Mä oon Helsingin keskustassa oleva turisti, joka ei ymmärrä suomea ja tarvitsis niin apua, eikä kukaan auta. Ei oo voimakasta karhua täällä. Karhu! Karhu ei auta. Vamos karhu! Tässä on kyllä ihan kiva, että se luutti tulee niinku... Kuulen? Step bro. On niin söpö! On niin söpö! Mä en kestä! Mun unelma olisi osata tehdä, mikä split on suomeksi, spagaati. Mä haluaisin osata tehdä spagaatin. Mä oon aika lähellä jo sitä tilannetta, mutta pitäisi niinku vähän enemmän venytellä. Et on ihan mobiili, siis on niinku mobiili, ei 3G, vaan siis tarkoitan sitä, että mobiili, niinku mobile, tiettekö osaa niinku liikkua, on liikkuvuutta. Mobiilepei, ei mobiilepei, kun siis, eikö tuo on liikkuvuutta. Liikkuva laajakaista. Ei liikkuva laajakaista, kun siis niinku liikkuvuus. Suvi? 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 Mikä vittu toi ääni on? Hyi helvetti, mä en vittuu. Minä olet matkalla, en mä kuulu mitään ääntä. Sieltä kuuluu semmonen Nää tonne Varmaan se on ollut mä. Jep. Lähenee mitä? Syöminen kuuluu ihan vitun läheltä äsken. No ei saata kun mennä vaan. Pitäisikö mennä Fire Exit? No tuollahan se menee tuolla käytävällä, se on se meidän ainoa ulospääsy on siellä. Jo, Coilhead! Mitä vittua? Oh my god! Mitä vittua? Perseen reikä!
tossa jos on ihan läheltä niin jotain kamaa, niin kattoo nää. Oh my god! Vittu mä saan henkeä! Ton... No niin, hyvin menee taas. Vitu. Vittu! Jaa. Ei vittu! No niin, vittujen vittu. Jep. Niin, siis näin, tiedättekö sitä? Vittu! Mä pystyn tähän, mä olen vahva. Vahva nuori nainen. Mä olen paska. Paska nuori nainen, joka ei osaa pelata. Tämän takia en pelaa ritaripeliä. Tsyge, ritaripelistä puheen ollen, niin milloin mennään raksiin? Takkia ja ranskalaisia pizzaa ja kaikkia heittoa yöllä kokista ja kaikkea juoda mukana.